heräsin sängystä vaan. Ei mitään hajua, mitä olen tehnyt 3 päivänä. Tervetuloa tämän päivän ohjelmaan. Meillä on tällä kertaa hyvin vakava puheenaihe. Ja meillä on tällä kertaa tässä kokeneempi henkilö, jolla on vähän sanottavaa meille päihteistä ja riippuvuudesta ja myös alamaailmasta. Mä arvostan sinua, että tulit tänään käymään täällä. Ihan tärkeät asiat ensimmäiseksi. Mitä sulle kuuluu? Tällä hetkellä kuuluu ihan tosi hyvää, että niin jos ottaa perspektiiviä siihen, mitä oli silloin se menneisyys ja kaikki, niin voi sanoa, että bueno. Okei, se on hyvä juttu. Voitko sä viedä meitä vähän taaksepäin, niin kuin sun huumeiden käsitys ja käyttö, ja milloin käytit ensimmäisen kerran huumeita? No mä siis ensimmäisen kerran mä oon käyttänyt silleen varsin myöhäisessä vaiheessa. Tavallaanhan mulla on ollut jo pennusta asti, kun mulla on määrätty ADHD-lääkkeitä silloin aikanaan. Niin pennulle syötiin stimulantteja, mutta eihän mä tiennyt sitä vasta kuin myöhemmin. Mutta niin lääkäri on tavallaan huumannut mua jo pennusta asti. Mutta sitten silleen tietoisesti, että on kokeilu. Jos hathis tipataan pois, niin sitten se on ollut amfetamiini ja Subutex. Ja mä muistan sen just opioidista. Subutex oli semmonen, mikä saman tien se kokemus. Siihen jotenkin ihastui siihen, niin kun otti eka kertaa sitä. Minkälaisen fiiliksen sait siitä? No siitä silloin alussa sai semmoisen, että se, kun jotkut sanoo, että tulee vasta huono olo. Tuleehan siitä vähän huono olo, mutta siitä tuli mulla kyllä semmoinen lämpö, euforinen ja sitten meni semmoiseen hypnoottiseen unimaailmaan, että mä niinku olisin ikään ollut hereillä, mutta näin unia, pystyin niinku näkemään unia hereillä, mikä on aika niinku silleen siistiä. Siitä ei tullut mikään tapa vielä heti, mutta sitä tuli aina silloin tällöin otettua. Siis mä muistan ainakin sen, että mä oon ollut alaikäinen, kun mä oon ollut sit niinku laitoksissa. Täytin 18, niin mä olin jo kokeillut vaikka mitä. Että... No missä vaiheessa sä tajusit, että hei, nyt mä oon koukussa tähän huumeisiin ja näin poispäin? Jos lähdetään buprenorfiiniin eli Subutexista, tai silloin oli Temkesiikkiä. Eli se oli oikeastaan niinku myöhempää vaihetta. Mä olin jo reilu parikymppinen ja mä vaan niinku käytin päivittäin. Mä en niinku hoksan sitä. Mä vaan käytin päivittäin. Kunnes mä niinku hoksasin, että 5 vuotta on mennyt. Ja mä tajusin, että mä tuun kipeäksi ilman tätä. Että mä olin sairas niinku ilman sitä. Niin mä tajusin silloin, että mä oon fyysisesti riippuvainen. Siitä se alkoi tavallaan silloin se opioidiriippuvuus. Minkä ikäinen sä oot tällä hetkellä? Minkä ikäinen olet? Mä oon 24 tällä hetkellä. Jokapäiväinen polttaminen alkoi 16-vuotiaana just kun mä olin päässyt yläasteelta ja niinku pudissa menee raja, että mä niinku tosiaankaan testaa niinku yhtään mitään muuta. Se oli semmoinen dominoefekti justiinsa, että sen, että no ei se ole niin paha jos silloin tällöin. Seuraava oli amfetamiini. Sitten se lähti semmoiseksi, että se koko kesä meni siinä, että kun oli kuustokki tai oli joku vastaava tämmöinen yleinen bileetapahtuma, niin silloin otettiin amfetamiinia ja juotiin. Ja oli tullut tosi paljon niitä oli salakuljetettu jostakin, mistä oliko Ranskasta tai jotakin vastaavaa, näitä Rivatril, semmosia purkkeja, 2 milligrammaa, siis benzodiazepiineja. Benzoja, rauhoittavia. Benzothan vaikuttaa sillä tavalla, että lähtee estot pois ja susta tulee paljon rohkeampia. Mä sitten menin ihan iloisena kouluun ja mä en sitä aiemmin ollut esim. Niinku sekaantunut minkään myymiseen millään tavalla, mutta sitten nämä benzot taas rohkaisi mua niinku tekemään paljon kovemmin niinku justiinsa esimerkiksi niinku myyntiä. Mä en ole ikinä tykännyt väkivallasta millään tavalla, mutta sitten taas jos joku jätti vaikka velat maksamatta jollekin kaverille tai näin, niin se ei haitannut käydä sitten vaikka niinku vetämässä turpaan sitä tyyppiä. Vie meitä vähän taaksepäin ja kerro meille, että milloin aloitit huumeiden käyttöä? No ihan ensimmäisen kerran aloitin 12-vuotiaana.
kun mun isäpuoli kuoli, kun mä olin 11 ja äiti ei ollut pahemmin kotona, niin sitten liikuin väärässä seurassa ja tälleen. Mutta sanotaanko, että 18-vuotiaana se lähti niinku ihan silleen täysin lapasesta, että kun mä en saanut mun mielenterveysongelmiin apua ja mä en pystynyt olemaan sosiaalinen en mitään, niin alkoi vetämään essoja ja piriä. Ja se oli viihdekäyttöä, mutta olisinkohan mä ollut vähän reilu 20, kun mä aloin käyttää piriä ihan päivittäin. Ja sitä meni joku 1,5 vuotta, mutta sitten kun mulla meni tilanne siihen, että mä en päässyt edes sängystä ylös ilman niin kuin piriä, niin totesin, että lopetan. Vuoden olin sillä, että polttelin vaan savuja ja nyt olen vetänyt 6 vuotta supua päivittäin, koska se on ainoa, mikä niin kuin pitää mut järjissään ja toimintakykyisenä ja silleen, että mä vaan makkaan vittu ahistuneena möykkynä niin kuin sängyn pohjalla. Ja se, että kuin vitun turhauttavaa se on, että mielenterveysongelmia ja päihdeongelma, niin se et saa apua, koska joo, päihteet aiheuttaa sun ongelmat, vaikka se päihde on ollut ratkaisu ja hoito, itsehoito siihen, että mä oon hengissä ylipäätään nykypäivänä. Tajusitkö nää itse, että hei, mä oon koukussa, vai pitikö jonkun sanoa sulle? Kyllä sitä itse tajus, joo, että mä aika lailla olin aina tavallaan salaa silloin frendeen, niin kuin mä en kertonut heille. Mutta sitten se tietenkään ei mennyt läpi aina, että kyllä niin kuin sen näki. Mutta mä itse niin hoksasin sen, että mä oon koukussa, niin kuin mä tarviin tätä. Että mä pystyn olemaan. Niin. Ja millä tavalla sä tarvit sitä? Oliko se vain niin sun mielestä, vaan sun keho niin sanoi sulle, hei, tätä mä tarvin, muuten päivästä ei tule mitään? Siis no, tietenkin alkuun kun heräsin, niin se oli semmonen, että kitkutti, että teki mieli vielä. Niin on semmonen, että niin vahva niin mieliteko päihteisiin. Että niin ei vielä ihan vierotusoireet, mutta niin jos mä en heti niin ottanut ns. Aamusia, eli aamusta niin ensimmäisenä, niin päivää kohde se olotila muuttui huonommaksi ja huonommaksi niin fyysisesti. Tuli paskempi olo, että maha meni sekaisin ja näin päin pois. Ne vierotusoireet muuttui fyysisiksi. No vierotusoireista puheen ollen, niin kerro meille vähän enemmän, mitä ne on ja mitkä on ollut sun pahimmat kokemukset vierotusoireista? No vierotusoireet on niinku krapulaakin sanotaan alkoholin vierotusoireiksi, niin se on niinku puutostila. Esimerkiksi opioideilla, niin kun sun opioidireseptorit on täynnä, kun sä käytät opioideja ja sitten kun ne on tyhjillään, silloin sulla keho tarvii sitä ja vaatii sitä ja silloin niinku sen myös tuntee, että niinku. No ennen kuin sä aloitit näitä huumeiden käyttöä, oliko sulla tiedossa, että hei, tämän mukana tulee myös vierotusoireet? No siis joo, kyllä mulla niinku oli tietenkin siis semmoiset perusasiat tiedossa, että mitä niinku kamalkäytöstä seuraa, mutta sitä oli niinku niin naivi, että ajattelin, että ei mulle tule käymään niin, että kyllä mä tuun pääsee irti ja että en mä jää koukkuun ja jos jäi, kyllä mä niinku keksin keinon ja tälleen, että sitä vaan niinku kusetti itseään vittu joka päivä. Kun tuo on se juttu, mun mielestä nuoret ei tajua sitä, että hei okei, siinä on se hauskuus ja niin poispäin, mutta myöhemmin se maksun aika ja se maksu on paljon kalliimpaa mitä niinku ikinä. Kun sä ihan sama, nyt puhutaan mistä huumeesta tahansa, ihan pelkästään vaikka pajarin poltosta. Jos sä vaikka poltat pajaria joka päivä, tai sitten vedät subua tai bensoja, mitä tahansa, niin sä oot semmoisessa tietynlaisessa sumussa koko ajan. Sun tunnemaailma ei ole niinku kondiksessa ihan täysin. Sitten yhtäkkiä, kun sä vaikka niinku lopetat, niin se real world, se niinku se iskee ihan niin kuin täysillä tiedätkö, yhtäkkiä. Ja mulla on esim. Diagnosoitu pahat niin kuin ahdistushäiriöt, sun muut vastaavat tämmöiset. Voinkohan mä sanoa, että mä syytän huumeita niistä. No aika lailla voisin sanoa, että syyttäisin, koska niin kuin, tai syytän itseäni pikemminkin siitä, että niin kuin oma päätöshän tää kaikki on ollut, mutta ne on nimenomaan boostannut justiinsa sitä, että sä oot semmoisessa sumussa ja sitten yhtäkkiä kun oikea maailma niin kun lyö sua nyrkillä naamaan, että hei, tää on todellisuutta. Ja ne kaikki tunteet tulee niin vahvana yhtäkkiä, niin sä et kestä sitä, sä oot aivan paskana siitä jutusta. Ja mitä sä teet? Sä haluat jotakin helpotusta asiaan. Ja sitten ollaan yhtäkkiä tässä ravan pyörässä.
Alkoiko sulla se masennus ennen niitä huumeiden käyttöä? Alkoi, että mulla on paniikkihäiriö kanssa, niin se on alkanut näkymään jo 7-vuotiaana mulla. Kun mä aloitin koulun, niin mä en suostunut päästä äitistä irti ja itkiä huusin vaan. Ja silloin jo äiti on yrittänyt saada mulle apua, mutta ei ole saatu, että kun mä oon ollut liian nuori, ei liian nuorella voi olla noin nuorella voi olla mielenterveysongelmia, mutta silloinkin jos äiti olisi saanut sen tarvitsemaan avua mulle tai meille kummallekin, niin mun elämä olisi ihan toisenlainen. Ja se, että kun joutuu elämään koko ajan oman pääkoppansa kanssa ja sen sisällä, niin sitä tulee oikeasti hulluksi, niin kuin, jos ei olisi mitään, millä nollata itseä, kun mä en juo alkoholia ollenkaan. Niin jos mulla ei olisi mitään, millä nollata, niin sen mä tiedän, missä mä olisin. En ainakaan eli onko susta tuntunut siltä, että ne huumeet oli sulle niinku apukeino? Niin, apukeino on mun pelastus, että mä oon niinku pystynyt olemaan sosiaalinen ja ihmisten seurassa. Sä näet ne enemmän niinku ratkaisuna, sä oot nähnyt niitä silleen pahana asiana silloin alussa? En alussa, mutta nyt niinku, jos voisin palata sen 6 vuotta taaksepäin, niin sanoisin, että et vittu olla vetämään sitä sukua, että ne oot vielä 6 vuoden päästä siihen koukussa. Mutta kun ajatusmaailma oli, että joo, en mä elä kauan, niin se on ihan sama, että jos mä alan vetämään. Se sun päätös, että sä lähdet käyttää huumeita, niin vaikuttiko se ympäristö siihen, vai oliko se vaan sun oma uteliaisuus, vai stressi? Mikä oli se sun syy, miksi sä lähdit testaamaan sitä? Mä olin todella impulsiivinen, että siis ja mun niinku murrosikä oli mun mutsille helvettiä. Että mä olin todella itsepäinen silleen niinku tietyssä mielessä ja todella niinku impulsiivinen ja mun käytös oli myös semmoista niin. Se oli aika lailla, että niinku, kun frienditkin, niinku siis silloin kun mä en tiennyt mitään, friendit ties jotain siitä, niistä kamoista, kun ne kokeili ihan niinku, siis ei ne narkannut vaan niinku viihteeseen kokeili kaikkia, niin siis tavallaan sekin vaikutti siihen, mutta kyllä se niinku oma impulsiivisuus varmasti johti sitten siihen niinku siihen riippuvuuteen. Niinku. Millainen huumekulttuuri on Oulussa? Sillekin on varmasti aika monta eri käsitystä, mutta mulla on itsellä oma käsitys tästä skeneestä. Kaikki, joita vetää, niin tavallaan on yhtä isoa lössiä, jotka sitten on soluutunut pieniin porukkoihin. Ja nykyään pelataan aika paljon niinku pikaviestisovelluksilla. Hommataan dopea, niin siis se skene täällä nyt on ihan, se on voinut lukea lehdistäkin, että mitä vittua täällä on tapahtunut, että täällä on junnut flippaa, puukottaa toisiaan, ryöstävät toisiaan, pöllivät toisiaan, kusettavat toisiaan ja siis tapahtuu tätä näin kaikki, että siis. Minkä takia nämä tapahtuu? Kaikki tämmöiset väkivallat? Mun näkemyksen mukaan se on ollut yksi semmonen aikapommi, joka on tikittänyt kuuroihin korviin, niin kuin esimerkiksi tuolla päihdehoidon suhteen, mikä on niinku todella nihkeää täällä. Ja siis jos varsinkin motivoitunut nuori tarvitsee niinku apua ja sille ei sitä anneta, vaan tavallaan torjutaan se. Ei anneta mitään apua niin, että se joutuu niinku omaan onnensa nojaan. Elikkä se ajetaan katukaupan pariin. Niin tietenkin se syrjäyttää. Kyllä se nyt on ihan luonnollista, että silloin syrjäytyy. Tai on ainakin syrjäytymisvaarassa. Tällaiset asiat sitten pikkuhiljaa eskaloittavat, niinku, kun tapahtuu näitä rohtailuja, ryöstöjä, kusetuksia, kaikkea tällaista vastaavaa. Niin sitten ne mennään kostaa, selvittää ja sitten tapahtuu just näitä kaikennäköisiä puukotuksia tai tapetaan joku tai vastaavaa. Niin. Minä tulin paikan päälle antamaan rahaa tälle mun kaverille, siis kämpäomistajalle. Mä en tiennyt yhtään, että mikä on niin kuin, homman nimi siinä. Mun tämä ystävä istui häntä vastapäätä ja tärisi ihan peloissaan tälleen. Sitten löi semmoisen yhden suoran tätä mun ystävää turpaan silleen, niin kuin, että napsahti nokka niin kuin, poikki tälleen. Alkoi niin kuin, karjumaan hänelle, että missä vitussa nämä rahat on, ja hänellä valuu kyyneleet siihen lattialle ja oli silleen, niin, että kun mä en vittu tiedä, että minä en ole niitä vienyt ja näin. Tältä mun ystävän tyttöystävältä leikattiin hiukset päästä. Sen jälkeen tälle mun hyvälle kaverille, joka ei ollut tehnyt mitään, ja
mun toiselle kaverille ja hänen tyttöystävälle, heille kaikille. Kuumennettiin keittiöveitsi, ihan tuli kuumaksi tästä niinku kämmen selkä, niinku että se oli aivan, iho oli aivan sulanut siitä. Ja pistettiin vielä veitti tuohon päälle ja sitten saunakapulolla 3 kertaa niinku lyötiin siihen. Että niinku, ja oli sillä, että nyt teidät on leimat, että teillä on niinku roton leimat kaikilla. Ollaan persa auki, niin kuin yleensä ollaan, jos ollaan niinku riippuvaisia ja kaikki rahaa menee kamaan, niin se on sitten sen henkilön oma valinta, moraalikysymys, että lähteekö sille tielle. Kama muuttaa ihmistä, sekin voi olla niinku esim. Syynä siihen, että miksi ihminen lähtee tekemään näin. No onko sulla tullut semmoista tilannetta, että hei, mä tarvin nyt jotakin vähän massia jostakin muualta ja lähtenyt itse tekemään jotakin? No siis joo, onhan tietenkin se on aika tyypillistä, että lähtee sitten tekemään jotain pikkurikouksia, siinä ritsaa kaupasta jotain tavaraa, mitä voi myydä tai sitten niinku vastaavaa, mutta ei nyt ikinä niinku keneltäkään yksityiseltä henkilöltä ole ikinä ollut semmoinen, että siltä veisi tai rottailisi tai kusettaisi sillä tavalla, että on sit pakko ollut tähän niinku noita omaisuusrikoksia. Varsinkin jos sä oot nainen, niin nämä piirit on niin semmoisia, että sua käytetään hyväksi. Ja sun on pakko oikeasti pystyä pitämään puolesi ja olla niin sanotusti kova muija, että miehet ei tiedä sua pilikkanaan ja käytä hyväksi. Mullakin on kavereita, jotka on raiskattu useamman kertaan. Ja yksi kaveri tällä hetkellä jopa myy itseään, että se pystyy kustantamaan omia huumeiden käytön, että jos sä oot nainen, niin älä vittu tuu näihin piireihin. Joo. Koska nää ei ole ihan suoraan sanottuna, nämä piirit ei ole naisen paikka. Se on aika helvetin kuluttavaa ja fyysisesti ja henkisesti raskasta, että ensinnäkin että sun pitää varmistaa se, että sulla on tiettyä ainetta tarpeeksi, että sä pärjäät niin kuin seuraavallekin päivälle ja sitten jos sun pitää lähteä hoitaa asiat tai sitten lähteä hommaa sitä massia tekemällä jotain keikkaa. Tai sitten yksi tapa on, että jälleen slängää tuolla noin ja sitten siitä saa itselleen ja sitten tällä tavalla rahoittaa sen toiminnan. Että mä tykkäsin kans myyä bensoja sen takia, koska mä en silloin vielä itse syönyt niitä. Mä olin jo testannut Subutexia monia kertoja aiemmin tälleen, mutta Subutex oli meillä vähän semmoinen tabu. Semmoinen, että se oli semmoista harvinaista herkkua. Yhtäkkiä käytti 2 kertaa viikossa Subua, yhtäkkiä 3 kertaa, yhtäkkiä 5 kertaa, yhtäkkiä sä ootkin sillä, että mitä helvettiä, että mä oon käyttänyt 3 viikkoa putkeen Subua. Siis että ihmiset ei ymmärrä sitä todellakaan ja mäkin pidin sitä ihan täytänä paskapuheena, kun ihmiset sanoo, että se on todella salakavala huume. Mutta se nimenomaan on sitä, koska sulla ei ole tarkoitus alkaa vetämään sitä silleen päivittäin. Onko huumeet vaihtanut sun persoonallisuutta tai tehnyt susta erilaisen ihmisen? Ne on tehnyt musta paljon kylmemmän ihmisen. Mä en ole, moni mun kaveri, jotka on tuntenut mut silloin aiemmin, niin sanoo, että en mä ole läheskään yhtä empaattinen ja mä en osoita tuntemattomille ihmisille enää samanlaista kohteliaisuutta, mitä mä oon osoittanut, että mä oon heti kylmä ja torjuva ja semmoinen, että vanhempien seurassa ainoastaan nykypäivänä on enää se vanha oma itteni, mutta muiden seurassa paljon kylmempi ja laskelmoivampi. Ja se, että se tuntuu ihan vitun pahalta itsestä, koska haluaisi olla se oma itsensä, mutta ei vaan pysty luottamaan, koska ihmiset on tuhonneet luottamuksen niin totaalisesti. Kun sä aika nuorena aloitit huumeiden käyttöön, mikä kustansi se? Mistä sä sait rahaa maksaa näitä huumeita? No kyllä sitä ainakin kalli jotain pientä, että jos ei muuta, niin kävi pölimässä joku soundbari Gigantista esimerkiksi tai vastaavaa. Tai sitten slängäämiset ja kaikki tuommoiset. Onhan niitä tapoja. 5 vuotta sitten vielä, kun olin 25, mä oon nyt 30, niin ihan paljon tasapainottomampi elämä ja
niin kuin myi huumeita paljon enemmän, että nyt sitä myy, että jos niin kuin orhaan tarve johonkin tiettyyn ja näin. Että esimerkiksi kun oman koiran piti steriloida, niin siihen keräsi rahat myymällä huumeita, mutta riskeeraat omaa elämässä ja niin kuin lähdet linnaan istumaan sen takia, että sä oot myynyt huumeita. Onko sen arvosta? Ei todellakaan. Mulla katkesi tavallaan se ensimmäisen kerran siihen, että mä jouduin vankilaan moneksi vuodeksi. Ja tietenkin sehän on tehokkain katkaisuhoitolaitos, mitä Suomesta voi löytää, koska sieltä vaan ei kävellä ulos. Ja siellä meni useampi vuosia sitten, kun vapautui, niin sitä oli ihan streittinä ja hyvin meni jonkin aikaa. Oli töissä ja jne, mutta sitten kaikki paineet iski ja tälleen, niin sit sitä tavallaan retkahti ihan kunnolla ja veti kaikkea taas. Ja nyt alkoi menemään nopeasti sellaista spiraalia alaspäin. Millaista on olla päihderiippuvainen Suomessa? Suomessa esimerkiksi menet sairaalaan ja sulla on päihderiippuvuudesta merkintä, niin sä oot saman tien luokiteltu alempaan kastiin verrattuna ihmiseen, jolla ei ole merkintää. Ja se tiedetään, että kun hallitus leikkaa paljon, tullut nämä sote-uudistukset, mitkä ei ole olleet yhtään hyvää päihde- ja mielenterveyspuolella, niin se on todella hankalaa olla Suomessakin, vaikka luulisi, että täällä saisi asianmukaista hoitoa. Siis monta kertaa tullut, että mä haluan lopettaa, mä haluan niin kuin normaalista elämästä kiinni, mutta sitten kun mä yritän hakea apua, että mä pystyisin jättämään huumeet kuiville, niin se on vaan silleen, että joo, että sulla on päihdeongelma, ei me niin kuin aleta millekään sun kanssa. Että niin kuin menen ensin päihdepuolelle, mutta sitten päihdepuolelle, kun menee ensin mielenterveyspuolelle, että niin kuin pompatellaan vaan paikasta toiseen, puolelta toiselle, ei niin kuin konkreettista apua et saa mistään. Ja sama kipupotilailla, ne menee kipun takia sanomaan, että mulla on kipu ja mä tarvitsen apua niihin. Joo, sä oot käyttänyt 10 vuotta sitten kannabista, emme sulle anneta mitään. Vaikka nykypäivänä ei olisi mitään päihden käyttöä, niin se riittää, että sulla on yksi maininta siellä, niin sä et saa kipulääkkeitä, se on ihan varma. Onko niin, että jos on kerran ollut päihderiippuvainen, niin on sitten aina päihderiippuvainen? Se tietyssä mielessä mun mielestä kyllä. Esimerkiksi jos lääketieteellisessä mielessä en siis ole mikään lääkäri tai ollut lääkiksessä, mutta sen verran on käsitystä, että esimerkiksi opioidien käyttö niin muuttaa sun aivojen toimintaa siinä mielessä, että kun sä käytät, niin kuin sanoin, opioideja, niin sun opioidireseptorit ovat aina täynnä ja sitten kun ne on tyhjillään, niin aiheuttaa, että sä et saa mielihyvää mistään tai tälleen. Että kyllä se on muuttanut niitä aivoja sen verran, että kyllä sä tavallaan, kun oot kerran ollut jo addikti, niin se riski päätyä takaisin siihen, niin todella korkea omasta mielestä. Kyllä, lääkärin pyörissä varsinkin, että se ei nähdä enää minään muuta kuin päihteinä. Ja vaikka se sun päihteiden käyttö olisi ollut ihan minimaalista, niin silti on romantisoitu tämä niin kuin päihteiden käyttäjien piiri ja mitä tämä elämä on. Että kerrotaan niin kuin ihan eri kuvaa ja annetaan eri kuvaa, varsinkin tämä nykyajan nuoriso. Että kun käyt tuollaisessakin valkeassa, niin siellä pyörii niin kuin teini-ikäisiä lapsia aikuisten miesten ympärillä tai pillereitä tai mitä nyt niillä sattuukaan olemaan. Mutta tekee joka ikinen kerta, kun käy keskustassa, niin näkee tuommoista. No entä sun omasta mielestä? Pystytkö sä joskus päästä eroon? Kyllä mä tiedän, että mä joku päivä tuun pääsemään. Sä pystyt siihen, of course sä pystyt, eikö niin, pystyn, mutta se, että mun mielenterveystä missä vaiheessa se sallii sen, koska mä tiedän, että kun mä lopetan supun käytön, niin mulla kaikki niin kuin mielenterveysongelmat tulee takaisin esille, koska supu turruttaa mun tunteet. Että kun ne räjähtää sitten käsiin, että ne on ihan valmis siellä vielä sitä niin kuin käsittelemään, mutta koko ajan niin kuin sitä kohti menossa, että niin kuin joku päivä. Jotkut taas sitten on mieleltään vahvempia ja on niin kuin, että ei, mä en tee näin, että mä en lähde hakemaan sitä helpotusta tuolta, mutta kun niin moni, meillä on varsinkin täällä Suomessa niin paljon mielenterveysongelmia ja sun muuta vastaavaa, niin moni lähtee hakemaan sitä helpotusta taas sitten näistä päihteistä. Nyt kun sä oot tullut raittiina, niin mikä on pitänyt sut poissa niin kuin huumeista? No siis, tietenkin se mun tuleva vaivan tuki, mutta sitten mä oon lisäksi aloittanut niinku urheilu, salireenit, muutenkin pyöräily.
olisi jonkunnäköinen rutiini. Mun mielestä se on todella tärkeää, että se niinku täyttää päivät jollain rutiinilla. Niin esimerkiksi käymään töissä. Mä oon huomannut mun kohdalla se on ollut aika tehokas ratkaisu. Mitä ikinä nyt keksiikään, että kyllä sitä on niin paljon tekemistä sit loppupelissä, jos niinku lähtee vaan liikenteeseen ja niinku oikeesti silleen reippaalla mielellä. Ja vaihtoehtoja todellakin on niinku siis niin helvetin paljon niinku sen sijaan, että sä vaan joukkuat himassa ja vittu elät siinä saatana siellä pohjalla. Mä teen musiikkia, mä maalaan, mulla on tosi paljon niinku asioita, missä mä oon hyvä, niin että mä just on, että mä haluan oikeesti niinku hyväksi käyttää niitä asioita. Ja, joo, kun musiikki on muutenkin sun juttu. Tiedät musiikista aika paljon. Että, ja se on aina ollutkin ihan niinku skidistä asti, että se on mulla aina ollut tuolla, että se on... Niin se on loppuun asti. Nimenomaan, mutta just se, että mä en halua tämän asian mitenkään niinku blokata sitä. Vietä aikaa läheisten kanssa, ketä sä rakastat, käy ulkona, niinku, tee asioita, mistä sä oikeasti ihan muutenkin tykkäät. Niinku esim. Mäkin vasta justiinsa tajusin tänne, että niinku tämmöiset ihan perusasiat on niitä, mitkä niinku auttaa. Nyt kun sulla on ollut niinku kihlattua ja jotakin liikuntaa, niin onko sulla kumminkin tullut niitä kiusauksia, että sä haluat niinku vieläkin käyttää jotakin huumeita? Totta kai joo, niitähän tulee ja varmasti tulee olemaan niinku pitkään, että niitä tulee. Just esimerkiksi tämäkin paikka, mä oon täällä ollut käyttämässä huumeita, niinku semmoset muistot herättää sitten niinku nämä tunteet. Mitä sä ikävöit eniten sun entisestä elämästä ennen päihteiden käyttöä? Mun talliporukka, että kun harrastin ratsastusta, niin meillä oli niin tiivissä porukka ja luottamus oikeasti oli kerrankin niin 100%, että mä pystyin luottaa oikeasti henkeni niiden ihmisten käsiin. Että kyllä me nykypäivänäkin vielä silloin tällöin saattaa niin tulla kaupungilla vastaan ja tälleen, niin kyllä mä huomaan, että ne ei oikein enää tiedä, miten niiden pitäisi muuhun suhtautua ja miten niiden pitäisi niin mun kanssa olla. Koska ne kyllä tietää, että mikä mun elämän tilanne nyt on. Niin mä vaan kaipaan niitä hevosia ja niitä ihmisiä ja sitä luottamusta ja kaikkea, mitä meillä oli. Että kun oli niin kuin mun normaalit kaverit, yksi henkilö asuu tässä lähellä, että sen kanssa niin kuin ollaan edelleen päivittäin tekemisissä ja hän on niin kuin ehkä ainoa, joka osaa sille niin kuin suhtautua muuhun edelleen niin kuin normaalina ihmisenä, eikä mieti, että miten niiden pitäisi olla mun kanssa. Että on lohuttavaa, että joku niin kuin näkee mut vaan tavallisena ihmisenä nykypäivänä. Että niin kuin pidän sen takia siitä ystävyydestä kyllä kiinni kynsiä hampaihin. Okei, miten sä suhtaudut sitten tämmöisiin vaarallisiin tilanteisiin? Miten sä niinku turvat itsesi ja pidät itsesi niinku turvallisena? No tällä hetkellä se on koirat, jotka niinku pitää mut turvassa ja mun kämppis, että hän on niinku jo yli 50-vuotias mies. Että ollaan ehkä vähän erikoinen niinku kaveripariskunta. Niin se kyllä pitää mut niinku turvassa kaikelta ja tälleen, mutta siis jos sä oot niinku noissa huumepiireissä isommassa porukassa, niin pidä koko ajan silmällä mitä muut tekee ja tälleen, koska siellä voi niinku ihan milloin vaan sut ryöstää ja tulla puukosta ja kaikkea. Että niinku, vaikka sä et tehnyt mitään. Niin, vaikka et ois tehnyt mitään, että joku on siirtänyt, että sä ootkin nyt mulle velkaa, että käännään tuolle henkilölle ja tälleen, että niinku pompotellaan paikasta toiseen. Mikä saa ihmiset niinku kokeilemaan huumeita? Kavereiden painostus, mielenterveysongelmat, mutta suurin osaksi nimenomaan se kavereiden painostusta. Mäkin on niin ympäristö, että mä oon nähnyt, että joku ei ole kokeillut jotakin, niin kokeile nyt, ota nyt. Ja niin ei uskota sitä sanaa ei, että niin narkkarit painostaa muut niin käyttämään. Mä en tiedä, että mikä siinä on, mä en ole itse sitä ikinä tehnyt. Mutta älä ikinä ota keneltäkään mitään, joka tarjoaa sulle jotakin. Sä et voi ikinä tietää, että ne sanoo, että joo, tässä on pirja. Mutta kun siinä voi olla 10 muutakin asiaa seassa. Ja sä et tiedä yhtään mitään, oot kohta siinä kunnossa, että sut raiskataan ja ryöstetään. Niin... Mutta kun meillä on nyt tää kaikki inflaatio ja mitäkin, antaako kukaan edes huumeita niinku pois? Ei kukaan anna ilmaiseksi ikinä mitään, että sä jossain vaiheessa ne alkaa, että hei mäkin jeesasin sua silloin, jeesaa mua nyt takaisin ja tälleen, että vaikka sanotaan, että joo mä autan sua hyvää hyvyyttä, niin se ei ole ikinä sen takia. Se on aina sen takia, että niillä on joku taka-ajatus siinä, että ne voi käyttää sua hyväksi myöhemmin.
Mikä on pahin asia, mitä joku on lähtenyt tekemään huumeiden takia? Myynyt oman koiransa. Koiransa? Koiransa myi sen 50, että sai 50 €? Joo, että sai ramman pirin ja rotukoirasta oli maksanut aikana yli 1 000 € rahaa. Damn! 50 €? 50 € rotukoirasta, joka oli korkeintaan 2-vuotias. Shit, okei. Niin itsensä myyminen on nyt ihan perussettiä näissä porukassa, mutta tuo koiran myyminen meni niin kuin yli. Ja olen nähnyt ilmoituksia, missä on yritetty myydä kissaa ja kaikkia mahdollista. Niin... Mulla on kissa, tiedätkö? Tuo on vakava juttu oikeasti. Joo, mullakin on koiria. Mentiin vakavaksi homma. Jep, mullakin on itsellä 2 koiraa, niin mä en pysty kuvittelemaan, että kuinka tunteita ihminen pitää olla, että myy niin oma lemmikkinsä sen takia, että nämä saat huumeita, jotka ei ja mitä se oli gramma? Gramma piriä. Paljonko se kestää? Kauanko se kestää sun mulla? No se varmaan on sillä henkilöllä kestänyt ehkä niinku 1 kerran. Että se on vetänyt koko vittuun ramman kerralla ja antanut koiransa pois. Sitten koira on alkanut puhumaan sen mielessä ja mitäkin. Se on alkanut kuulla. Niin, mä en tiedä, mutta en ole enää kyseisen henkilön kanssa ollut tuon jälkeen tekemissä, kun myy oman koiransa. Laittaa koiransa sokkeen. Silleen, että niinku just ei saa tulleen veihtyä niinku lyrikoita tai muita pillereitä niinku ajoittaa vaan sen takia, että saan olla tuo oman päänsä. Kun ei vaan vittu kestä, eikä niinku pelkkä supu auta. Onko sä ikinä ollut jonkun seurassa, joka on ottanut yliannostuksen? On, mutta me oltiin onneksi ihan niinku vitsillä tilattu sitä narkania Amerikasta. Niin meillä oli se, niin mun kaveri selvisi vaan ainoastaan sen takia hengissä, koska mä tajusin, että hei, se ei hengitä enää. Että niin kun alkoi jo kaveri sinertään, niin siinä vasta, että vittu se ei hengitä, niin narkanit vaan nokkaa ja se sitten niin siitä selvisi. Mutta kyllä mä hänelle soitin ambulanssiin ja näin, että niin ei jätetty vaan sitten olemaan yksin. Lähet porukan kanssa sekoilemaan, niin sut jätetään vaan yksin ja nämä vaan kuolet jonnekin tuonne kadulle, niin halleluja. Ei se kukaan ei välitä. Jep, sitä se on. Tuo on todellinen elämä. Kukaan ei pidä sun puolta kuin vain sinä itse. Ei, että näissä piireissä ei siinä sanotaan, että joo, se on luottokaveri, mutta ei se luotto ikinä 100%, niin se ei pysty olemaan näissä piireissä. Sulla pitää olla aina vähän tiettyä epäilys jokaisen ihmisen kohdalla. Onko sä itse törmännyt tähän fentanyyliin? On. Muun muassa Xaloleissa on törmännyt tähän. Onko se tiedossa siitä vai se on ollut vaan yllätys? Yllätys, että nyt reilu vuosi sitten mun kaveri kävi katkolla. Sen jälkeen piti 1 Salolin rännin ja henki pois. Ja ruumiinavauksessa löytyi fentanyyliä. Tappava määrä. No tajuatko nää sen olon erillään? Mitä se on? Mitä fentanyyli on edes? Mä en itse sitä tarkalleen tiedä, mikä en ole tutkinut, perehtynyt siihen fentanyylin rakenteeseen. Mä vaan tiedän, että se määrä, mitä sun tarvii vettää, on ihan naurettavan pieni, että sulla lähtee henki. Ja se, että sitä on nyt alettu lisäämään ihan mihin vaan. Että kuinka kauan siinä mennään, että sitä jopa pirissä, koska Amerikassa se on tällä hetkellä siinä, että siellä on fentanyyliä kokainissa, pirissä, vitu, ihan kaikessa. Onko näin, että jos on parantunut potilas, niin se on menetetty asiakas? Onko näin, että sä voit jotenkin saada apua ilman lääkäriä? Totta kai, jotkut käyttää tätäkin keinoa, että eivät apua vastaan julkiselta puolelta, vaan he tekevät sen yksityisesti itse. Että hommaavat tarvittavat lääkkeet, tekevät tarvittavan suunnitelman ja menevät esim. Mökille. Puhelimet pois ja kaikki ne ja tälleen ollaan siellä tiettyä aikaa ja tälleen. Pian pari he tapahtuu, jotka on onnistunut siinä.